Mä oon Ira. Mä oon logistiikkatyöntekijänä Kaukokiidon varastolla. Mä työskentelen pakkaamossa, eli pakataan asiakasyrityksen lähetyksiä tai oikeastaan siis useista erillisistä osista koostuvia lähetyskokonaisuuksia. Mä oon ollut Wolfilla töissä nyt 8 kuukautta viime syksystä alkaen. Mä olin Wolfista kyllä kuullut aiemminkin, mutta tässä yhteydessä oikeastaan Kaukokiidon kautta vanhoilta työkavereilta kuulin, että voit olla töitä nimenomaan Wolfin leivistä, niin siitä päätin sitten ottaa yhteyttä. Mä oon kyllä tykännyt Wolfista tosi paljon, että kaikki on mennyt tosi sujuvasti, sillä helposti, ei mitään ylimääräistä säätöä. Yhteydenpito on ollut tosi mutkatonta, että on voinut laittaa WhatsAppia, sähköpostia, soittaa, aina saa kyllä vastauksen ja jonkun kiinni. Mä suosittelisin Wolfworksia oikeastaan ihan kelle tahansa, joka etsii duunia. Varmasti hyvin sopii opiskelijalle tai jos muuten on osa-aikaista hommaa, keikkahommaa hakusessa, mutta se mikä mut ehkä eniten on yllättänyt itseni, niin mä en ole ehkä aiemmin tajunnut, että Wolfin kautta voi myös työllistyä ihan täyspäiväiseen vakkarihommaan.